Tervetuloa taas tänne meidän haastattelun nurkkaan. Mulla on täällä tällä kertaa Juha Miettinen. Hän on Exitin tehnyt yrittäjä, toki nykyäänkin yrittäjänä, mutta tänään on tarkoitus puhua hänen sijoittajatarinastaan ja urastaan ja näin poispäin. Niin haluatko sä heti itse lähteä kertoa vähän niin kuin siitä, että millaiset taustat sulla on? Miten sä oot sijoittajaksi ryhtynyt? Jees, eli jos mennään ihan taustoihin, niin 2000-luvun alussa Tampereen teknisessä korkeakoulussa, sen aikaisessa nykyinen tekninen yliopisto, niin perustettiin yhtiökumppanin kanssa semmoinen tekstiviesti SaaS-palvelu. Ja sitten vähän heikompien vuosien jälkeen saatiin sitten sitä hommaa eteenpäin ja firma kasvoi hyvin ja sitten oikeastaan 2015 meihin oli tämmöinen norjalainen sarjayhdistelijä yhteydessä, joka osti, niin kuin oli ostanut Pohjoismaista jo niin kuin markkinajohtajat pois siltä pikku niche-sektorin, missä me toimittiin. Ja sitten oli meihin yhteydessä ja sen jälkeen sitten vuoden neuvottelujen jälkeen päädyttiin myymään firma pois 2016. Ja silloin tein sen exitin ja sitten olin 3 vuotta töissä siellä firmassa ja sitten 2019 vuoden lopussa jättäydyin pois sieltä ja sitten ajattelin, että voisi ehkä ruveta sijoittamaan, kun oli jonkun verran kertynyt sitä varallisuuttakin sitten siinä yrityskaupan yhteydessä. Ja oikeastaan sen 2020 alkaen niin olen sijoittanut paljon. Mulla on 2 sijoitusfirmaa, oma salkku ja sitten 2021 lähdin myöskin enkelisijoittajaksi, eli mä oon 8 startupissa tällä hetkellä mukana. Että semmoinen niin kuin hyvin laaja kattaus yrittäjätaustaa ja sijoittamista ja tämän tyyppistä ja kuitenkin periaatteessa niin kuin jalat maassa ja nöyrällä asenteella. Sä oot ollut silloin aikoinaan vähän niin kuin itsekin sitten startupissa. Joo, startupissa joo. Ja nyt sä sijoitat sitten niihin. Ehkä helppo lähteä sijoittamaan startuppeihin sitä kautta, kun on ollut sitä taustaa itsellä. On kyllä, että voit samaistua niihin ongelmiin. Käytännössähän ne ongelmat on ihan samoja riippumatta siitä, että oot sä niin kuin vaikka jollain ruokatoimialalla tai ravintola-alalla tai SaaS-bisnestä. Ne on kuitenkin tiettyjä samantyyppisiä siinä alussa ne ongelmat kuitenkin. Ja siihen pystyy tietyllä tapaa tuomaan sitä omaa näkemystä niiden ongelmiin ja sitten myöskin antaa henkistä tukea. Et siellä tietyllä tapaa on ollut samassa veneessä ja sitten kun se siitä kasvaa, niin sitten ne ongelmat taas muuttuu. Miten toi niin kun sulla on lähtenyt sitten tavallaan toi, kun jotenkin tuntuu, että nyt kaikki pyörii sun elämässä sillain tavallaan rahan ympärillä tämä työ ja harrastukset ja muu, niin onko sulla niin kun ollut aina luontainen kiinnostus rahaan tai onko teillä niin kun himassa jotenkin puhuttu rahasta, että onko se oppinut sen tavallaan jotain kautta? Ei oikeastaan. Kotona on hirveästi puhuttu. Mutta se on niin kuin tullut se yrittäjähomman taustan kautta, koska silloin kun yrittäjänä oli, niin oli pakko. Meillä oli aika hankalia vuosia, pari vuotta, sen 2001-2003, että oltiin niin kuin hyvin syvissä vesisuitiin ja meillä oli lainat niskassa ja tavallaan sitten oli vaan niin kuin pakko lähteä bootstrappaamaan tosissaan ja oikeastaan sen tullut sieltä kautta se tarkka, että ihan kokemuksen myötä ja tavallaan sen traumaattisen kokemuksen myötä, mitä siinä alkuvaiheessa oli. No, mutta se on aika hienoa, että jos on tuommoinenkin tavallaan käänne tapahtunut, että jos on ollut tiukkaa, niin oliko se varmasti on opettanut paljon. Joo, mutta siis sehän on käytännössä kuolemanlaakso kaikilla startupeilla on siinä alussa. Että hyvin harva lähtee saman tien taivaaseen tai kuuhun. Niin, ja sullakin kun on näitä startup-sijoituksia, niin ei nekään varmasti kaikki ole lentänyt. No sanotaan näin, että siellä on kohtuu hyvin muutamia todella mielenkiintoisia keissejä. Osaan sitten vielä odottaa tulemista. Ja monta kertaa startupeissa on se, että jos se vaan pystyy ja se pivotoi koko ajan uutta ja se pystyy pysymään hengissä, niin kyllä se jossain vaiheessa ainakin jollain lailla lähtee liikkeelle, ellei se nyt ole ihan täysin niin kuin tosi huono bisnesidea tai jotain muuta. Meillä on kuitenkin kokeneet enkeleet, mitkä tukee, auttaa, meitä saa kontakteja, networkia. Eli se on niin kuin huomattavasti helpompi lähteä tuommoisessa niin kuin yrittäjänkin toimii, kun pelkästään, että lähdet pystymettästä itseksesi teet samaton. Niin, musta tuntuu, että se on koko tuossa niin startup-skenessähän on, tai ainakin se, mitä nyt on nähnyt ulkopuolelta, niin sillain objektiivisesti, niin näyttää just nimenomaan siltä, että se tiimi on kaikki kaikessa ja sitä, että sä saat just ne oikeat tyypit siihen ympärille. Että sillä ei varsinaisesti, että mitä sä teet, kunhan vaan ne oikeat tyypit on siinä. Joo, kyllä. Ja tosiaan semmoinen, että jos on hyvä tiimi, niin kyllähän kuitenkin se bisnesidea saattaa jopa muuttua siinä matkan varrella ja kehittyä. Ja sun pitää olla ongelmanratkaisukykyä siinä hommassa. Eli aina tulee yllätyksiä, aina tulee tulipaloja sammutettavaksi, pitää reagoida, pitää tavallaan luottaa omaan tekemiseen ja tietyllä tapaa pitää olla jonkinlaista paineensietokykyäkin, koska siinä voi olla välillä vähän rahoista tiukempaa, voi olla asiakkaiden kanssa ongelmia, mitä tahansa.
Kyllä. Siinä kun tuli se exitti tehty, niin siitä nyt varmasti on pääomaa tullut sen verran, että se on pitänyt johonkin laittaa poikin, ettei vitti ihan niin kuin tilillä pitää. Niin, ei. Niin onko se siinä vaiheessa se sijoittaminen innostus lähtenyt kunnolla vai? Joo, se on ihan oikein. Eikä mä taisin kertoakin sulle tuossa, eikä mullahan on tavallaan sellainen, ensimmäiset sijoitukset tehtiin siellä teknokuplan huipulla, eli Jippiitä ostin tavallaan. Vanha kunnon. Täyden, ei mitään hajautusta, eli yhteen osakkeeseen kaikki ja tulokset oli aika heikkoja, voin sanoa sen silloin. Ja oikeastaan siinä oli vähän semmoista niin kuin tietynlaista oppimiskaarta tuli siinä, että opittiin tästä virheestä. Ja nyt niin kuin sen jälkeen, niin kuin, nyt kun lähdin tässä sijoittajapolkuun viemään, niin mä ajattelin, että mä vältän nämä virheet. Ja sitten mulla on itselläni mentori, joka 4 kertaa vuodessa tapaan häntä. Hänen kanssa katsotaan kuvioallokaatiot, tämän tyyppisiä. Sitten tosiaan niin seuraan kaikkia mahdollisia videoita, mitä teiltäkin löytyy. Tietty. Sitten raportteja, mitä pankeilta löytyy. Sitten lisäksihän X-nykyinen, se on hyvä, eli hyvin laajalla kattauksella pystyy nykyään seuraamaan. Tämähän on niin kuin sinänsä niin kuin informaatiota on todella paljon tarjolla tällä hetkellä. Niin ehkä siinä vaikeus tulee siinä, että osaa suodattaa sen oikein tiedon, juuri koska näin, kohinaa on paljon. Joo, no nimenomaan, eikä se vanha meemi, missä oli se idiootti ja sitten oli se guru ja sitten molemmat sanoivat, että kun korot laskee, niin sijoita kiinteistöihin. Ja sitten siinä keskellä mietittiin hirveän tarkkaan. Joo, se on se kaussikäällä. Joo, kyllä. Niin, ehkä siellä vasemmassa pääsi sitten niin helppo tyhmänä tehdä yksinkertaisia sijoituksia siinä. Joo, mutta ilmeisesti on sijoitukset mennyt kumminkin ihan hyvin. On mennyt hyvin ja tietenkin johtuu siitä mun hyvästä hajautuksesta. Eli tavallaan mä en tavoittele mitään niin kuin 30% vuosituottoja. Mulla on keskimääräinen vuosituotto on ollut siellä niin kuin vähän yli 7%, mutta mulla pitää huomioida se, että mulla on muutakin kuin osakkeita. Eli mulla on korkoja, sitten mulla on kiinteistörahastoja siellä mukana. Eli se on semmoista aika tasasta menoa ja itse asiassa silloin 2 pahimmassa kuopassakin, niin olikohan mulla 7% salkku miinuksella pahimmillaan. Ja sieltäkin 22 vuoden loppuun, niin mä mietin, lasken äkkiä, niin varmaan sellainen 2% oli tappio siinä vuonna. Et ei ole mitään hirveän suuria tappioita, että muut vuodet on ollut voitollisia. Kyllähän tämä on sinänsä, niin kuin toi hajauttaminen on tuonut mulle etu, ja se on mukavampi nukkua yöt rauhassa, kun on tavallaan salkku hajautettu. Ja sitten tietenkin hajautuksesta niin osakkeitahan voi ostaa niin kuin ympäri maailmaa, ei tarvitse pelkästään Suomeen sijoittaa. Kyllä. Mikä sun mielestä on niin kuin tärkeintä sitten semmoisessa henkilökohtaisessa rahankäytössä tai omassa taloudessa? No siis kyllä se lähtökohta on siitä riippumatta niistä tuloista, niin ne menot pitää olla jollain lailla kontrollissa. Eli tavallaan just kiinteät kulut tämän tyyppiset. Jokainen meistä voi kilpailuttaa erilaisia asioita. Ja sitten myöskin semmoinen henkilökohtainen budjetointi. Että kyllä mä niinku itse edelleen pidän kirjaa omista menoista, niin mä tiedän tasan tarkkaan useiden vuosien takaa jo, että mitä mulla on mennyt rahaa. Mä voin myöskin ennakoida sitä tulevaa siitä, että jos about suurin piirtein samana, mä pärjään tietyllä summalla. Ja kyllä se niinku, sinänsä, koska mikään rahahan ei riitä, jos sä rupeat tuolla niinku ostelemaan kaiken näköistä sälää, mitä sulle yritetään myydä. Onko se tullut vähän sieltä yrittäjätaustasta ehkä tämä budjetointi? Kyllä se varmaan sieltä on tullut, että vähän semmoinen niinku nihilistinen ote, mutta kyllä mä luulen, että se on niinku ihan kestävä ratkaisu niinku jokaiselle. Niin kuin mä sanoin, niin onhan tuolla niinku surullisia tarinoita niinku maailma täynnä, että on tullut paljon rahaa ja sitten se on niinku hyvin nopeasti mennytkin. Että sitä mä en hitaasti tehty, niin myöskin yritän pitää kiinni niistä pienistä pennosista. Järkevää käyttöä. Tätä nyt tietenkin yrittänyt myöskin omalla jälkikasvulle opettaa. Se tuo turvallisuutta, mahdollisuuden toteuttaa omia niin kuin tavallaan unelmia tämän tyyppisiä tällä hetkellä. Ja sitten tietenkin se, että ylipäätänsä se on kuitenkin välinearvo, eli sillä rahallahan ei ole itsessään niin kuin välttämättä niin suurta merkitystä, vaan mitä sillä voidaan tehdä ja niin kuin mitä se niin kuin mahdollistaa. Että sehän on tietyllä tapaa niin kuin tiivistettyä työtä, mikä on pantu rahaa. Niin jos mä nyt vaikka antaisin jollekin timpurille rahaa, ja se tekee sen työn, niin se on niin kuin tavallaan, vaihdan sitä rahaa työhön tai vaihdan sitä lomamatkaan tai johonkin muuhun. Eli se on tämmöinen niin kuin välinearvo. Onko sulla millainen niin kuin allokaatio sillain prosentuaalisesti, että kuinka paljon menee osakkeisiin, kuinka paljon näissä startupeissa ja kuinka paljon on sitten näissä koroista? Hyvä kysymys. Eli siis tämähän on niin kuin semmoinen kehityskaari. Eli me lähdettiin 2020, silloin 5 vuotta sitten sen vuoden alussa, niin lähdin niin kuin hyvin konservatiivisen. Eli mulla niin kuin allokaatio oli 1/3 kiinteistörahastoissa, osakkeessa 1/3
2/3 ja sitten koroissa 1/3. Mutta Niin nyt on pikkuhiljaa muovautunut se, että osakkeiden määrä on kasvanut tässä ja hiljalleen mennään. Nyt on varmaan 60% osakkeissa ja loput on sitten koroissa kiinteistörahassa. Startupit on sellainen pikkuinen mauste siellä mukana vaan. Niin okei, että se ei ole niin tavallaan se iso. Ei näyttele niin kuin tällä hetkellä suurta, mutta sehän kasvaa koko ajan siellä se positio. Sitä kuitenkin kannattaa lähteä sitäkin myös ajallisesti hajauttaa. Niin. Eikä tässä nyt on kuitenkin vielä, mä oon vajaa 50 kaveri, mä kerkeen sitä vielä niin kuin kasvatella sitä startup-portfolioa kyllä tässä vielä monta vuotta. Et kuitenkin siis lähtökohta siinäkin se, että jonkinlainen prosessi ja kannattaa noudattaa, koska tässä nyt ei ihan viittisi niitä karmeita turskia ottaa vastaan. Semmoinen, minkä kanssa voi kestää. Miten noissa niin kuin sijoitushommissa, että jos miettii just sitä, että okei, sä oot hajauttanut osakkeisiin, mutta sitten sulla on tämä startup-portfolio, niin noudatatko se jotenkin samanlaisia sääntöjä tai periaatteita niin kuin näissä kahdessa, kun sä lähdet sijoittamaan? No en ehkä ihan täysin, koska sitten tavallaan kun startupeihin sijoitetaan, niin se on se tiimi. Sä tutustut tiimiin, näet, että tiimi on hyvä. No sitten on kiva, että siellä olisi jotain tractionia kenties, että olisi jotain, niin joku olisi ostanut sen tuotteen sitten siellä startupeissa. No sitten on hyvä myöskin, että siellä on niin kuin muita enkelisijoittajia mukana, että ei ole pelkästään yksinään, että siinä joku muukin on ostanut sen tarinan. Sitten on niin kuin hyvä kasvusuunnitelma, että niillä on kuitenkin uskottava se, että hei, nyt kun ollaan tässä, niin kohta ollaan täällä, ja se näyttää niin kuin uskottavalta. Ja sitten viimeisen tulee se valuaatio mulla myöskin, että jos se niin kuin valuaatio on jollain lailla järkevä, minkä mä voin jotenkin itselleni perustella, ja mä näen, että siinä on jonkinlaisia niin kuin positiivisia exitin mahdollisuuksia, koska tässä pitää aina miettiä se, että siinä pitäisi kuitenkin sen verran edukkaasti päästä sisään, että saat sen 10x, koska se on kuitenkin laskennallisesti on niitä vähän huonompia keissejä voi tulla vastaan, jolloin sitten näiden voittajien pitää tuoda sitten sitä sen verran paljon, kun ne tulee onnistuu. Onko tuossa, niin kuin sanoit tuosta valuaatiosta, niin onko sulla sitten siellä niin kuin osakepuolella, osakesalkussa, niin onko siellä sitten joku tämmöinen, että sä oot arvosijoittaja tai kasvusijoittaja ehkä sen takia, että sä oot niin kuin startupeissa no se sanotaan näin, että siellä mä oon kyllä niin kuin hajauttaja. Mulla on monennäköisiä. Mulla on siis, kilpailijan nimi ei vissiin saanut mainita. No ei, mä mainitsin silti. Mulla on siis semmoinen esimerkiksi on hyvin aggressiivista strategiaa noudattava rahasto tuolla. Saat tietääkin kilpailla, mutta siellä on niin kuin, että kyllä mulla on monennäköistä, mutta sitten se, että jos mä mietin niin kuin, vielä, mennään vähän tarkemmin tähän hommaan vielä, niin, eli mullahan on niin kuin, tällä hetkellä ETF on noin puolet, suoria osakkeita noin puolet. Ja ulkomaat käytännössä, emerging market, sitten Jenkkilä, hyvin pitkälle ETF-rahastojen kautta, Eurooppa. Sitten Suomessa mulla on suoria osakkeita. Tämä mä oon niin poiminut, tavallaan ajatellut, että se voisi tuoda jotain lisäarvoa, se poiminta ja muuten niin kuin pitkälti ETF. Jenkeissä on jotain yksittäisiä lappuja, mutta nekin on lähtenyt siitä, että se on niin kuin tämmöinen jonkinlaista niin kuin hyvää osinkokasvutarinaa ja tavallaan luotettavaa firmaa tarjolla. Että siellä ei ole kuitenkaan, mulla oli Palantir jossain vaiheessa, mä myin voitolla pois ja oli ihan tyytyväinen siitä, mutta käytännössä ne on kuitenkin vähän tämmöisiä konsoleja, että voisi vaikka mainita niin kuin Coca-Cola Company. Klassikko. Klassikko, joo. Onko jotain muita nostoja, jos miettii vaikka Helsingin pörssiin, niin millaisia firmoja sä omistat täällä? Mulla on varmaan olisiko mun tällä hetkellä yksi Puuilo on yksi suurimpia muun muassa pienimmästä päästä. Se on mun mielestä mennyt ihan hyvin ja se on kehittynyt ihan nätisti, mutta ei enää mitään suosituksia, muistakaa se. Se on värre on mennyt hyvin, eikä sitten tavallaan huonompia keissejä joku Nesteestä olisi voinut niinku irrottautua aikaisemmin. Että siellä on niinku sekä hyviä että huonoa, että ei voi ajatellakaan tässä hommassa niin, että sun on pelkästään niinku voitollisia sijoituksia se salkussa, vaan pitäisi sitten niinku ne tappiolliset myydä niinku hyvän sään aikana pois, ennen kuin ne lähtee niinku lopullisesti. Että voihan niihin tulla takaisin myöhemmin uudestaan. Niin, ja jos miettii sitä, että se on aika tärkeä myös se aikajänne, että jos me nyt katsotaan Nestettä, niin se nyt on tullut alas, mutta kuka tietää, jos se onkin taas mennyt sitten seuraavien vuosina aikana ylös, että se on vähän just, siis mitä ihan, aikaväliä katsotaan. Juuri näin, mutta tietenkin se, että mieluummin sitten niin kuin, ei välttämättä ole siinä niin kuin vesipudotuksessa mukana niin aggressiivisen panoksella, että se on kuitenkin semmoinen, niin kuin, että se vähän kirpasee kuitenkin, ja sitten niitä fyrkkiä ei välttämättä sitten kuitenkaan ihan heti takassa, jos on vaikka 60% tullut alas. Kyllä, ja onhan se vaihtoehtoiskustannus siinä, että se on mieluummin jossain muualla. Joo, mutta siis on käytännössä siellä niin pitää hyväksyä tässä hommassa se, että kaikki ei mene aina lankulle, että tämä on hyvin vaikea hallita, että sun pitää vaan surfata niillä aalloilla periaatteessa. No mites Jenkeissä? Sitten mainitsit Palantirin, mutta minkä tyyppisiä firmoja sulla on? Siellä on semmoinen yksi MSCI, onko tuttu, tekee näitä indeksejä, se on mulle salkus muun muassa. Okei.
Aika hauska. Se on itse ihan jees. En ole tullut ajatelleeksi, että siihenkin periaatteessa siihen voi sijoittaa. Joo, kato, siis sen oikeastihan se hyötyy tästä megatrendistä, koska sehän saa fyrkkaa siitä, kun se tekee niitä indeksejä ja myy tai vuokraa tai mikä se SaaS-liiketoimintamalli siellä nyt onkaan, että saa kuukausituloa siitä, että nämä firmat käyttää sen indeksejä. Niin sitten myöskin ESG-puolen juttu, ja se tekee konsulttihomma. Hyvin kannattavaa liiketoimintaa. Tietenkin valuaatio tällä hetkellä taas korkea, mutta se on semmoinen ehkä, yksi poiminta. Sitten mun on Starbucksia löytyy, se oli Dipistä. Et mä oon pyrkinyt noissa, että jos mä löytäisin semmoisen hyvän firman ja yrittäisin näissä jenkkihommissa miettiä se, että olisi joku järkevä ostopaikka kenties. Et sitten Costcohan mä oon kytännyt, mutta ei ole vielä niinku tippunut sellaiselle tasolle, että se olisi niinku järkevä salkku. No mä en nyt vielä saanut ihan täysin koppia siitä, että mikä se niinku sijoitustrategia varsinaisesti on. Että sä oot hajauttanut kyllä laajalti, sulla on eri omaisuusluokissakin, niin miten sä tavallaan kuvailisit sitä sun strategiaa? No periaatteessa kai se olisi niin kuin jonkinlainen superhajauttaja, riskinkarttaja, volatiliteetin, niin kuin, jolla lailla pyrin hallitsemaan sitäkin, että se ei hirveästi. Hyvä esimerkki nyt, että nyt kun Sepe on noussut paljon ja se on mun salkus tällä hetkellä ollut niin suuressa painossa, että mä en niin kuin halua, että se heiluttelee koko salkkuun, niin mulla oli tämmöisistä syistä, oli vähän pakko keventää sitä nyt tässä tilanteessa. Eli mä jollain lailla haluan pitää se niin kuin balanssissa tasapainossa se homma, että se kokonaisuus olisi niin kuin semmoinen, että sieltä tulisi se kohtuu tasasta tuottoa. Niin just, että se olisi periaatteessa hyvin niin kuin ikään kuin tasanko. No joo, paitsi että menisi vähän ylöspäin. Niin, totta kai joo. Mutta sitten kun sieltä tulee se yhtäkkiä vuori tuleekin ylös, niin sen jälkeen se pyritään tasoittamaan takaisin. Kyllä, se on ihan, niin kyllä se on mennyt ja mulla on ollut mulla käppyröitä tässä messissä, mutta se on mennyt aika hyvin kyllä. Se on, siinä on, ja ei ole hirveästi, niin kuin tai on heilunut, mutta ei mahdottomasti se. Ja sitten mä pyrin niin kuin tosiaan, niin kuin mä sanoin, että nyt esimerkiksi jonkun verran katselen esimerkiksi noita arvostustasoja maailmalta. Että nyt, onko tämä niin Jarden, varmaan tunnetkin sen. No sieltä löytyy kuitenkin eteenpäin katsovat PE-luvut. Jardenin research. Joo, sieltä pystyt katsoa kaikki, niin kuin varmaan tiedätkin. Mutta joka tapauksessa niin justiin Korean markkinaa ostin, 7,7 oli eteenpäin katsova PE-luku siellä. Ja sitten se on keskiarvo 10, eli se on niin kuin about 30 pinnaa aliarvostettu. Kyllä. Sen logiikan mukaan. Eihän nyt tiedä koskaan, mutta siis se, että jos mä niin kuin tavallaan siirtäisin jostain korkeamman, mä voisin siirtää vaikka tämän tyyppiseen. Niin just. Että mä voin pikkasen luovia, ja sitten kun se on semmoista, että se on niin kuin, mä lähinnä mietin sitä, että mä veistelin sieltä kulmasta vähän, vaan tänne kulmaan vähän. Et ei se niin kuin, kokonaanhan mä en voi markkinariskiltä suojautua. Kyllä. Että se on niin kuin tavallaan turha kuvitella edes, mutta lähinnä sille, että pikkasen yrittäisi. Ja sitten tavallaan, jos korkopainoa ehkä vähän on lisännyt nytten justiin, varsinkin tuon jenkkisyystä tuolla. Mutta siellä on high yield, se on tuottanut tosi hyvin. 10 pinnaa vuodessa, 20 pinnaa tuottanut parin vuoden aikaa. Et se on ollut myös hyviä. Et ei tämä pelkästään niin osakkeita tarvitsisi ostaa. Voisi olla muutakin tavaraa. Eli käytännössä sä vaan pyrit tekemään tuottoa siellä, missä sitä on sun mielestä tarjolla. No joo, periaatteessa silleen niin kuin riskikorjattua tuottoa vielä. Niin. Kyllä. Että tavallaan niin kuin, kyllähän varmaan Bitcoinista, tai mikä nyt olisi joku Palantir, niin varmaan tosi paljon tuottoa tulisi, jos uskaltaisi lähteä niin kuin isolla potilla sinne. Mutta kyllä se on niin kuin semmoista aikamoista vuoristorataa, että se olisi kuitenkin hyvä, että olisi jonkinlainen jarrumies. Niin, alaspäin menossa. Puhuit tuosta niin kuin volatiliteetista, niin jos me nyt mietitään vaikka just Bitcoinia, niin se kun vetää niin kuin just mutta se tuottohan perustuu siihen, että se on ns. Iso vola ja iso riski. Niin niin. Ja mä hyväksyn tässä mun omassa strategiassa sen, että mun tuotot ei voi olla noin korkeat. Kyllä, mutta se on tasainen. Mä oon sen kanssa niin kuin tavallaan ihan sujut. Kyllä. Et se on tavallaan, ja tietenkin se, että kun mulla on sitä jonkun verran sitä pääomaa siellä kuitenkin, niin tavallaan mulle riittää toi varsin hyvin. Et mä pärjään kyllä, mä saan niin kuin kaupasta ruokaa ja sillä hyvä. Ja pärjään tässä. Niin kuin, ei sinänsä niin kuin tarvii välttämättä sen enempää sitten sitä. Ei tarvitse enää vauhtia varalle sitten. Mieluummin ei. Niitä, koska sitten tämmöistä ei voi, niin kuin, enemmän on niin kuin hävittävää kuin voitettavaa. Sanotaanko ehkä näin. Tämä on ehkä tämmöinen vähän niin kuin voisi sanoa, että semmoinen vanhan papparaisen salkku. Niin. Periaatteessa. Joo, mutta sähän olit jo vajaa 50. Joo, pikkuhiljaa jo pappamuori. Kyllä. Mutta sehän tässä sijoittamisessa on kiva, että kun kaikki voi tehdä sillain eri tavalla, ja silti kaikki voi tehdä tuottosasti sitä Joo, kyllä. Joo, ja nimenomaan. Ja kyllä tuossa, niin kuin mä sanoin, että
yllättänyt nämä tuotot kyllä niin kuin positiivisesti. Et mä alun pitäen olin suunnitellut pienempiä tuottoja, mutta sitten tietenkin tuli se koronakrässi siinä, mikä taas antoi vähän boostia tähän hommaan. Siitähän mä voisin kertoa sen mun menestyksekkäämmän sijoituksenkin, jos on kuullut. Loistavaa. Joo, eli mähän starttasin tosiaan sijoittamisen silloin 2020 alussa niin kuin silleen oikeasti. Et sitten täälläkin kävin juttelemassa tuossa noin teidän kanssa. Ja mulla oli idea laittaa S&P 500 niin kuukausisäästöllä rahaa. No sitten tultiinkin jo sinne maaliskuulle, kun iski korona. Ja sitten mä tein strategian muutoksen, eli mä tein niin, että nyt kun me ruvettiin laskemaan reilusti, niin mä määritin sen dippitasot, oliko se 5 pinnaa, ja sitten aina niin kuin löin lisää löylyä kiukaalle, ja tavallaan luotin prosessiin, ja mä sain sieltä niin kuin alimpana päivänä niin kuin alimpaan kurssiin vielä aika isot siivut nostettu, ja se nousi sitten closessa, ja se on niin kuin tavallaan, ja sen takia tämä on mun paras, koska A, mä olin täysin kokematon silloin, B, se oli oikeasti niin kuin aika kuumottavaa aikaa, ja C, mä löin silloin aika isosti siihen hommaan, ja D, mä oon jaksanut holdata sitä, paitsi että mä nyt rupesin keventää, kun se oli 150 pinnaa tuottoa. Ja siis se on se mun suurin positio tuolla nyt, ja se oli mun mielestä hyvä diili. Ja. Eli indeksisijoittamalla oot tehnyt parhaat tuotot. Joo. Aika kova. Joo. Kun miettii, että yleensä ne on sit niitä semmoisia, just joku krypto tai joku mä puhun nyt absoluuttisista euroista. Kyllä, just eli näin. on siihen prosentuaalisesti varmaan tullut hienompia tuottoja. Mutta siihen uskaltaa pistää enemmän, no se on just näin. On semmoinen turvallisempi. Jos katot niitä tavallaan sen itkusella hetkellä niitä 100 vuotta vanhoja käppyröitä, niin sit sä voit luottaa sitten, että sieltä jossain vaiheessa nousee. Kyllä, just näin. Mutta joka tapauksessa niin siis tommosenhan uskotaan, että enhän mä olisi uskaltanut mihinkään niin kuin yksittäisen lappuun tommosia. Just näin. Että se oli kuitenkin niin kuin munkin salkus merkittäviä summia, mitä silloin löin. Joo. Ja se on niin kuin sen takia se on niin kuin mun paras, täällä on ne perustelut siihen ja mä seison niiden takana. Miten sitten se kääntöpuoli? Puhut Jippistä, että se ei mennyt hirveän hyvin. Mutta... se on hyvä esimerkki siinä. Se oli oikeastaan se ensimmäinen, se on 2000-luvun taitteessa. Ja silloinhan mulla ei ollut hirveästi rahaa, mä olin opiskelija vielä ja ei ollut firmaakaan pystyssä. Ja olikohan mulla jotain fyrkkiä silloin saatu jostain kerättyä. Ja mä ostin sitten tosiaan, niin mä tein jotain analyysiä siinä, mutta sitten ehkä vähän ehkä seurasin liikaa keskustelupalstoja ja muita. Ja päädyin sitten Jippiiseen ja 100% positiolla sinne. Ja eihän se oli vähän niin kuin, hyvä opetus. Totta kai mieluummin tekee noilla pienillä summilla oppirahaa, mutta sinänsä niin kuin, tavallaan tuommoisen kuplan huipulla sijoittaminen niin kuin yksittäiseen lappuun ei ollut ainakaan mulla on kovin toimiva strategia. Kyllä. Joo, että sinänsä niin kuin, voihan miettiä tätäkin päivää. Tietenkin nythän noi firmat esimerkiksi Jenkeissä, ne on ihan erilaisia, että ne tekee voittoa ja ne on niin kuin mahtavia, mutta siis se, että kyllä se niin kuin sitten mihin hintaansa sen lapun ostat, niin kyllä sekin vaikuttaa siihen lopputulemaan. Että se on mitä Jenkkilä, onko se S&P 500 sen PE23 vai mitä, sä varmaan tiedät paremmin. Mä en muista tarkkaan, mutta joo, jossain siellä. Jos se on 17 se normi, niin on se nyt jonkun verran koholla. Ei se välttämättä ihan vielä hälyttävästi ole, mutta ei se välttämättä mikään hirvittävän halpakaan. Kyllä. Miten sitten niin kuin euromääräisesti isoin? Mikä on semmoinen kunnon turska, minkä sä oot tehnyt? Mä luulen, että mulla on semmoinen yksi JVK-lappu. Okei. Ja nehän niin tiedät sen minimipositio on niissä. Niin ne alkaa olla isoja sitten. Joo. Se on semmoinen, niin kuin, mikä on semmoisessa, niin kuin, vähän sanotaan niin kuin semmoisessa vaiheessa tällä hetkellä, että se on, mä en tiedä mitä sieltä tulee, mutta sitä on, niin kuin, se on luultavasti tulee olemaan se isoin tappio. Et siinäkin huomaa myöskin hyvä oppi. Se oli silloin 19, mä ostin sen. Niin se oli justiin samoin 19 lopussa, just silloin kun mä aloitin. Ne oli ensimmäisiä sijoituksia. Joo. Ja mä ajattelin, otan nyt yksi JVK-lappu tuosta, kun oli hyvä kuponkikorkoa tarjolla. Joo. Olikohan 12 pinnaa, mitä se tarjosi. Ja se jonkun aikaa jaksoi niitä maksella. Eikä se niistä pääse oikein eroon kanssa, kun ei jälkimarkkinat on tyyppisellä. Se on niinku semmoinen, ja sitten ehkä siinä just se, että nyt kun olet high yieldeja ostanut, niin mieluummin rahaston kautta. Niin just. Ja sä kun oot hajauttanut tällainen moniin eri omaisuusluokkiin, niin voisin kuvitella, että sä oot myös käyttänyt erilaisia sijoitustuotteita ja tilejä, niin mitä kaikkia sulla on tällä hetkellä käytössä? No mulla on, siis jos puhutaan niinku ihan osakepuolella, niin AOT, OST ja sitten sijoitusvakuutus. Ja sä ihan niihin sillä lailla laitat tavallaan 30-30-30 tyyppistä? Ei, koska OST-hän nyt sai Suomi-osakkeita ja vähemmän ja sitten AOT on suurin osa. Et sijoitusvakuutuksetkin on aika vähän, että
suurin osa on AOT:n puolella tällä hetkellä. Onko sinulla silloin tarkoitus ruveta kasvattaa sitä sijoitusvakuutusta nyt tässä, kun mennään ajassa eteenpäin? No periaatteessa sehän on, sinähän se, mikä siinä on etuna on se, että sehän on vähän niin kuin rahasto tai ETF, että siellä kun sisällä tekee kauppaa, niin se verovaikutus siirtyy myöhemmäksi. Kyllä. Kyllä mä luulen, että se nyt varmaan tulee säilymään siellä, mä luulen, että se voisi kuvitella, että se nyt kasvaa luonnollisestikin sieltä pikkuhiljaa. Niin, kyllä. Kyllä se tulee olemaan siellä, kyllä se sinne jäädäkseen on tullut, mä uskoisin näin. Niin just, ja on se siinä mielessä monipuolisempi kuin osti, koska on ihan eri eri universumi käytössä siinä. Joo, ja siis sehän sopii, jos vaikka joku swing tradeaa, niin kuin puhuinkin tuossa, että sen tyyppisen, että se voisi siellä vähän välillä myydäkin, jos joku jännittää tavallaan, että tekee voittoa liikaa, niin sen tyyppisenhän sopii kanssa ihan ok. Niin just. Onko se jotenkin sillain tehnyt jonkinnäköisen taustatyön siinä, että nimenomaan tämä sijoitusvakuutus toimii sulla jotenkin erityisen hyvin, vai miten sä oot päätynyt siihen tuotteeseen? Mulla oltiin yhteydessä, mulle myytiin tämä. Siis, kyllä. Kyllä. Tavallaan se lopputuo, mutta siis kyllä se siellä toimii ihan hyvin kun ehkä sanon, että sitä käyttötarkoitus pitää vielä miettiä, että mihin kaikkea sitä voisi hyödyntää, mutta ehkä just jos on semmoinen vähän aktiivisempi swing-tradaaja esimerkiksi, niin voisin kuvitella, että se voisi olla ihan hyvä sillekin kaverille, jos se siellä salkun sisällä pyörittää niitä rahoja. Onko sulla perintöasiat millä tavalla sillä Framilla, tai onko se miettinyt, että ilmeisesti sulla on kumminkin jonkinnäköistä jälkikasvua? Jälkikasvua löytyy ja on jonkun verran sitten puolta mietitty kanssa. Varmaan ehkä tuot tätä sijoitusvakuutusta siihen myöskin. No vähän esiin tavallaan. Siinähän on se hyvä puoli, että sen pystytään myöskin siirtämään, sit, jos semmoinen epäonninen tapahtuma sattuu, että itselleni joutuisi tässä siirtyä taivaalliseen laulukuoroon, niin silloinhan se toimii ihan hyvin kyllä. Joo, siellä on se bonari, mikä napsahtaa sitten siihen päälle vielä, että jos ja kun näin tapahtuu. Joo. Miten sä nyt sitten päädyit kumminkin tähän Nordnetin sijoitusvakuutukset, vaikka sehän ei varsinaisesti ole mikään uusi tuote, sijoitusvakuutus, mutta Nordnetissä, kun se on uusi, niin miten sä siihen päädyit? No ensimmäinen, niin kuin sanoit, se myytiin mulle, mutta on se myöskin erittäin kilpailukykyiset ehdot, eli se on kuitenkin sinänsä edukas, ja sitten siellä on myöskin tämä transaktion tavallaan toiminnallisuus. Mä voin kuitenkin jollain lailla painaa vaikka nappulaa siellä, että mun ei tarvitse soittaa mikään deski. Se on tietyllä tapaa tullut tähän päivään. Sitten se sijoitusvalikoima, mitä siellä on, niin sehän on aika hyvä. Sieltä löytyy monennäköisesti. Kyllä se on mun mielestä markkinoiden paras tuote tähän näin. Mä voisin sen, mitä minä olen vertaillut, sanotaanko näin. Ei ollut edes maksettu mainos. Ei. Kyllä mä sen voi tässä tunnustaa avoimesti. Ja minkä tyyppisiä vinkkejä sä haluaisit antaa nyt sitten katsojille, kuulijoille siitä, että miten kannattaisi ehkä lähteä? Sä oot tavallaan kertonut omaa sijoitustarinaa tässä, mutta mitkä on semmoisia hyviä pro-tippejä, mitkä sä oot tässä matkan varrella itse oppinut? No jos sijoittamisesta puhutaan, niin kyllä mä tietenkin, jos on hyvin nuori tai sitten tämmöinen keski-ikäinen kaveri, niin ehkä siinä on vähän eroa, että sitten riskitaso voi olla nuoremman korkeampi, koska sitten yleensä tuottokin kulkee käsi kädessä, mutta sitten jos tavallaan tämmöinen meikäläisen ikäinen tai vanhempi, niin kyllä mä sitten ainakin, jos esimerkiksi osakepuolella, niin suosisin jonkun verran ETF-ja rahastoja. Mullahan on noin puolet suoria osakkeita, puolet rahastoja ETF-malliin, joku tämän tyyppi, että se kuitenkin takaa sen tietynlaisen tuoton siellä. Ja sitten myöskin semmoinen perinteinen kuukausisäästäminen, niin sehän on tosi kätevä. Ne vanhat Martin Paasi-opit käyttöön myöskin. Hyvä. Kiitos Juha haastattelusta. Hyvä kuulla taas uusia näkökulmia erilaisilta sijoittajilta. Ja muistakaa pistää kommenttia, mitä mieltä olitte haastattelusta. Oliko Juhan jutuissa mitään järkeä? Muistakaa pistää peukkaa, jos tämä oli teidän mielestä vähintäänkin hauskaa. Ja nähdään seuraavilla videoilla. Morjens. Kiitoksia. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.